Tässä on Vilma, meidän uusi kuiskaaja. Ollaan me tavattu. Mä voisit kuiskata, kun mä kuiskaan. Ensi rakastaa tarve olla fiksu riittää tukomaan. Jos sä et voi käydä kiinni heti perseessä. Mitä me sitten jäi? Istutaan käsikädessä sohvalla vai? Mahdoton tehtävä. Että me tarvitaan joku lavalle stunttaamaan Julia toistaiseksi. Luuleeko, että se voisi onnistua? Mahdoton valinta. Jumalauta, että tosiaan se helvetin pilttiket, jon Anneli tekisi Julian saatana. Mahdoton rakkaus. Pihin teidät en avio, vaan pääpariksi, sillä te olette ihania. Ketäs nää on? Kuolaita. Et huhuu vaan siulle. On varmaan näyttäkään niinku ns. Kuolemaa pahemmin. Onks nää taas jotain itseään teatteriutta? Se tarkoittaa sitä, että rakastuu vasta näyttelijä, mutta ei mulle käy niin. Sä et muka koskaan valehtele naisille. Miten sä olet kirjoittaa, että mä rakastaisin sen? Näitteli vielä orkis. Joo, aika huonosti. Mm. En mä tajuu, mitä se yrittää todistaa. Sitä, että se on hetero tai jotain. Lauri käyttää sua vaan hyväkseen. Laura Virne, Mikko Leppilampi, Iina Kuustonen, Perttu Lepän elokuvassa. Jos mä en mene lavalle, niin mä tuun katosta loppuun. Jos mä meen mukaan, niin sama homma. 8 päivää ensi iltaan. Elokuvateattereissa 25. tammikuuta. Yritit sä edes vastustaa? No yritin, mutta sitten se paska rupesi laulamaan.